Kyllä. Mistä me puhutaan tänään? Tässä oli se sana, pitkä. Mistä me puhutaan? Onko? Työterveystarkastuksesta. Kyllä, kyllä, työterveystarkastuksesta. Joo, työ, eli sinä olet, oletko työtön Töissä. vai töissä? Joo, olet töissä, kyllä. Terveystarkastus, mitä se tarkoittaa? Terveys. Joo. Ja tarkastus. Medical check-up. Kuka siellä? Fotseja Yes. opettaja työterveystarkastuksessa. Työntekijä. Joo. Työntekijä ja toinen. Mun Eli mielestä on joo. terveyshoitaja. Kyllä. Kyllä, Varsinkin terveyshoitaja. Tai lääkäri. Joo. Joo. lääkäri todetus. Kyllä. Ja mitä tehdään? Miksi työterveystarkastus? Mitä siellä tehdään? Kysyy. Joo. Hoitaa sinun terveydelle. Kyllä. Kyllä. Joo, mä kirjoitan työterveystarkastuksessa arvioidaan terveyttä, sinun terveyttä, jo työntekijän terveyttä, arvioidaan, eli ymmärrättekö tämän, arvioidaan sinun terveyttä, eli, joo, lääkäri katsoo, mitä lääkäri katsoo, kyllä, Tarkistaa terveyttä. joo, kyllä. Tai yksinkertaisesti lääkäri katsoo, oletko sinä terve? Joo. Joo. Oletko terve? Onko kaikki hyvin? Sinun työ, hyvinvointi? Onko siellä sinun kotimaassa, onko työterveystarkastuksia? Onko? Kyllä. No Se on. riippuu. Joo. Se riippuu minun yrityksestä. Aha. Eli voiko olla, että ei ole Joo. työterveystarkastusta? Kyllä. Ei. Joo. Se riippuu siitä, missä sinä olet töissä. Joo. Joo. Kyllä. Sinun Totta. työpaikasta. Jep. Oletko terve? Joo. No niin. Mikä oli se sinun kotimaa? Onko? Nyt voisiko Mikä toistaa? oli se sinun kotimaa? Mit? Mistä saat kotoisen? Mä oon Joo. kotoisin Vietnamista. Kyllä, kyllä. Vietnamissa se riippuu mistä? Oma yrityksestä. Kyllä, tai työpaikasta. Joo. Joo, se riippuu työpaikasta. Onko työterveystarkastus tai ei? Kyllä. No, minä kirjoitan. Ymmärrättekö kaikki? Juksia, onko okei, okay, Maria? Joo, joo, kyllä. Juksia, mistä sä oot kotoisin? Memarista. Myanmarista, kyllä. Onko Myanmarissa työterveystarkastuksia? Se riippuu. Myös se, mistä se riippuu? Työpaikasta vai? Joo, työpaikasta. Työpaikasta se riippuu. Okei, ei aina. Ei. Ei aina, kyllä, kyllä. Joo. Hetkonen, katson Fotseja. Mistä sä oot kotoisin? Minun kotoisin on Pakistan.
Pakistanista, joo. ja Pakistanista. Ja Kyllä. se on riippuu, mistä sinä työpaikka. Joo, joo. Missä sä Esimerkiksi, olet töissä? joo, missä sä olet työssä. Kyllä. Jos sinä työssä on laboratoriossa, siksi sinun on aina tarkistaa työterveystarkista. Ja sinun on sairaanhoitaja, lääkäri, Kyllä. siksi sinun on tarkistaa. Ja myös on sinä, mikä se on, kuljettaja, Joo, entä opettaja? koski. Anteeksi. Joo, kuski, kyllä. Opettajassa on ei ole aina. Joskus Joo. sinä olet sairas, siksi sinä tarvitset työterveystarkastusta. Kyllä, Mutta okei. ei ole aina. Okay. Joo, joo, joo. Selvä, kyllä. Eli se riippuu. Ja Kiitos. riippuu. Se riippuu ei vain työpaikasta, siis myös ammatista. Ammatista Pakistanissa. Joo, Joo, kyllä. se riippuu siitä, mikä on sinun ammatti. Joo. Ammatti. Ja myös on aina ensimmäinen sinun saada työpaikka, siksi Joo. sinun tarvitsee työterveystarkastus ja todistus. Ja tämä Kyllä. todistus on liittyvät sinun työpaikassa. Ahaa, okei. Okay. Eli Joo. ne tarkistaa. Joo. Jos olet terve, pääset töihin. Joo, Jos kyllä. olet sairas, Sairas ei pääse. sairas ei pääse töihin. Kyllä, Joo. kyllä. Joo. Mutta onko se hyvä, tämä työterveystarkastus teidän mielestä? Onko se hyvä? Kyllä, On. mä olen samaa mieltä, joo on, koska tämä on tosi tärkeä asia kaikille Kyllä. ihmisille. Ja Kyllä. aina sinä 6 kuukautta tai 1 vuosi sinun Joo. työterveystarkastus on tosi tärkeä asia Joo, vaikka kaikille kerran. Joo, yksi työntekijöille, kerta. useamman Kerran kerran. vuodessa, Joo, vaikka. kerran Kyllä, vuodessa. on. Joo. Joo, mun kotimaassa on myös kerran vuodessa, mutta se oli kauan sitten, ei nyt, nyt en tiedä, mutta monta vuotta sitten kyllä. Mä olen lastentarhan opettaja ja oli työterveystarkastuksia joka vuosi. Sanova, sana. Nyt mä näin ja kuunnelin. Nyt Joo. 1 vuoden kerran on työterveystarkastus, koska myös on lapsi menee koulussa ja koulu aina on joka ku 6 kuukautta TVS-tarkastus myös katsotaan kaikki Kyllä. lapsia. Ja Joo, myös jos minun 6 kuukautta, mihin, ehkä 2 kertaa vuodessa. Sorry. joo, Joo. myös minun mihin on työssä. Ja siellä on Kyllä. myös on 1 kerta on vuodessa työterveystarkastus. Joo. Asutko Suomessa? Joo, Asutko kyllä, Suomessa? Jyväskylässä. Joo. Oletko Joo, töissä? asun Joo. Jyväskylässä. Ei, minä opiskelen en suomen kieli tai Kyllä. englannin kielen Kyllä. Jyväskylän yliopistossa. Joo, joo. Kyllä. Okei. Okay. Eli opiskeletko suomeksi, anteeksi, kysyn vielä. Joo, Opiskeletko, joo, suomeksi, suomeksi. kyllä. Integra-kurssi, Joo. JYU. Joo, mutta osaat myös englantia. Osaat. Joo, Osaat, mä kyllä. osaan. Koska Kyllä. meidän kotimaassa on toimiston kieli on englanti. Joo, kyllä. Kyllä, kiitos, kiitos paljon. Joo. Eli te kaikki ymmärrätte nyt, mitä se tarkoittaa. Työterveystarkastus. Billi ymmärtää ja Juksie Joo. ymmärtää. Onko Fatime? Joo.
Saikta, Joo. Sveta, Maria. Joo. Joo. Kyllä, kaikki ymmärtää. Okei. Kuvitellaan, eli fantasia. Nyt, sinä olet työterveystarkastuksessa ja mitä puhut? Saikto? Joo. Joo. Olen lääkäri. Joo. Ilman tutkintoa, ilman lääkärin tutkintoa, anteeksi. Joo. Moi. Kuka olet ja mitä työtä sinä teet? Saikta? Kuka Joo. olet? Joo. Minä. Etunimi, sukunimi, mä oon. Mä Kyllä. oon Saik, ja Saikto, anteeksi. Joo. Saikto, Onko Saik, anteeksi, etunimi vai sukunimi? etunimi. Etunimi, joo. Mä oon Yes. Saikto, kyllä. Mitä työtä sinä teet? ja mä oon rakennusmies ja mä Joo, joo. rakennusmies, ja Olen rakennusmies. Kyllä. Onko helppoa vai onko vaikea tämä? Joo. Ja sinun työpaikka. Missä Joo. rakennusmies on töissä? Töissä Työpaikka. rakennut työmaalla. Rakennustyömaalla, kyllä. Kiitoksia. Joo. Entä Honkvo? Kiitos. Honkvo, kuka Joo. olet ja mitä työtä sinä teet? Mun etunimi on Hu. Olen markkinointi yrityksessä, jossa myydään riisejä. Joo. Markkinointi. Olen markkinoijana. Joo. Marketing. Se on tuota, mun on pakko nyt tarkistaa, onko se englannin kielestä, kyllä. Odota. Joo. Hetkonen. Miksi mä en löydä sitten markkinointi? Markkinointi. Joo. Sanotko uudestaan? Markki Markkinoin, joo. nointijohtaja, leader of marketing. No niin. Joo, nyt on oikein, koska tuo markkinointia ei, mutta markkinointijohtaja kyllä. Joo, ja sitten sinun sukunimi, anteeksi. Mun sukunimi on Va, Joo. VO. Joo, VO. Sukunimi on Vo. Kyllä. Ja sitten tuo markkinointijohtaja. Joo. Joo. Mä olen markkinointijohtaja. Markkinointijohtaja. Joo. Missä, anteeksi? Yrityksessä, jossa myydään riisejä. Joo. Yrityksessä, jossa myydään Riisiä. riisiä. Joo, kyllä. Kyllä. Onko sulla vaikea töissä siellä? Mä olin töissä 6 kuukautta sitten, mutta nyt mä olen työtön. Aha, okei. Tällä hetkellä olet työtön, kyllä. Joo. Mutta siis tässä nyt oppitunnilla sä oot töissä. Oh, ymmärrän. Okei, Kyllä, kyllä. joo. Kiitoksia. Joo, kiitos. No, mä luulen, että tämä on tosi helppoa. Joo. Sä kerrot, mikä sun nimi on, mikä sun sukunimi on ja mitä työtä sä teet. On se helppo asia. Jaa, tjuksia. Juupe. Joo. Joo.
Miten Joo. sinä näet? Onko sulla silmälasi? Joo. Kyllä, minulla on. Ei. Okei. Joo, fotseja, odota, odota. Joo, tsuksia, miten sinä näet? Sano. Mä näen sinulta. Sinua. Joo. Miten sinä näet? Eli sinun silmät, Joo. sinun näkö, onko kaikki hyvin? Joo, kaikki hyvin. Sinä näet hyvin? Joo, mulla ei ole lapsia. Ei, ei. Silmälapsia, joo, ei. Silmälaseja, kyllä. Ei. Kyllä, joo. Eli sinä näet hyvin ja sinulla sä et käytä silmälaseja. Mä Joo. näen hyvin. Näen Kyllä. hyvin, kyllä. Joo, mä näen hyvin. Joo, sano mulla. Mulla ei ole silmälaseja, koska Joo. mä näen Hyvin, kyllä. hyvin. Joo. Joo, koska mulla on Mulla hyvä on hyvä näkö. näkö. Näkö, joo. Tarvitsetko silmälaseja? Tarvitsetko? Ei tarvi. Ei, joo, en Ei. tarvitse. Kyllä, en tarvitse, kiitos. Mulla on hyvä näkö. Joo. Tyksiä, missä sä olet töissä? Mä olen työtön, Tällä mutta hetkellä. Joo. ei ole tällä hetkellä. Mä autan mun äidin kaupassa. Joo. Joo, Joo, joo. mulla ei ole Kyllä. töitä. Joo, kiitoksia, kyllä. Joo. Autat sun äitiä, se on tosi tärkeä. Jep. Ja. Joo, kiitos. Otsia. Kyllä. Joo, Joo. kerran. Onko sinulla hyvä näkö? Käytätkö silmälaseja? Minä en nähnyt hyvin, Joo. koska Mä en näe, anteeksi. Joo, en en näe. näe. Okei. Hyvin. Kyllä. Koska minä en hyvä näin kaukana. Joo, okei. Mutta lähellä on ok, Joo. mutta kaukana on tosi Joo. huono. Okei, eli sulla on valitettavasti, sulla on huono kaukonäkö. Joo, Joo. kaukana kun. Kyllä, kaukana. Jos jokin on kaukana, sinä Joo. et näe hyvin. En Joo. näin. Ja tarvitsee Kyllä. silmälaiset. Kyllä, kyllä. Kun sä katsot telkkaria, televisiota, käytätkö sä Kyllä, silmälaseja? kyllä. Kyllä, joo. Ja myös on lapari. Joo, kyllä. Käytän. Mutta hei, lappari ei ole kaukana. Vai? Mutta minun tarvitsee on Mm. semmalaiset. Ei ole Joo. lähellä, mutta mä Joo. aina Koska ne teksti on pieni, joo. vai joo, kun sä katsot sitä lapparia, Joo, johtuuko se siitä, kyllä, että kyllä, joo, kyllä. teksti on pieni, kyllä. Pieni. Kyllä. Ja aina mapaali on silmälaiset. Aina. Ahaa, Joo, aina. No aina. niin, Minä kyllä. nukkumaan pesimä Joo. pois, mutta Joo. aina mapaalin Joo, silmälaiset. mulla on aina silmälasit päässä. Joo, päässä. Mulla on aina silmälasit Ei ole päässä. pala. Päässä, sanotaan. Päässä. Joo, Okei. mutta sä et voi sanoa esimerkiksi silmissä. Silmissä tai Joo, joo, ei ei. ole. Ei, roska voi olla silmässä, Okei. roska, tai ripsi tämä, ripsi, Okei. mutta ei, silmälasit, ei, kyllä, päässä, niin kuin aurinkolasit, silmälasit, niin kuin pipo, Joo. päässä, joo, lakki tai hattu, kyllä, kyllä, joo. No niin, kiitos paljon. Ja sitten jos lähellä, hyvin lähellä, sitten näet hyvin. Joo. Joo, Ymmärrän. Joo. mä näin en puhelimissa, Joo. siksi mä oon hyvin Joo. ja lähellä, mutta minä aina paljon.
Kyllä, koska kyllä. minulla on pakipia. Joo, kyllä. -5 esimerkiksi se on. Minun minus Näkyy. 3,75 Joo, minus. kyllä. Kyllä. Mutta mulla ei ole silmälaseja päässä. Miksi? Miksi ei ole? Joo. Koska sinun ei tarvitse, sinun hyvä näköinen. Ei, mulla on -5. Oh. Huonompi näkö kuin sinulla. Mutta Okei. miksi mulla ei ole silmälaseja? Kuka tietää? Fatime ehkä Sveta, Tuksia, apua, onko? Miksi? Joo. Miksi minulla ei ole silmälaseja, mutta se minun näkö on huono? Kyllä. Sinun numero on -5. vähemmän, Ei. joo. Ei. Ei, mulla on huonompi tämä numero. Huono, kato. Sinun tarvitsee contact lens. You have lens, joo. Kyllä. Sinä pääsis silmässä. Eikä sä kautta tiloin se ja. Hyvä, kyllä. Joo, piilo, koska ne on piilossa. Sinä et näe, että minulla on piilolinssi. Kyllä, eli piilolinssit. Joo, piilolinssejä mä käytän. Kyllä, okay. Joo, Suomessa kyllä. Eye contact lens is pillolinssi. Joo, piilo, koska piilossa. Jos sinä et näe, se on piilossa, kyllä. Tämä, joo, silmässä, kyllä. Käytän piilolinssejä, joo, säännöllisesti, joka päivä, kyllä. Ja nukun myös piilolinssit silmässä, joo, okay. Kyllä, ei pois, kyllä. Ei halua pois. Joo. Oletko sinä kokeillut koskaan otsia, piilolinssejä? Joo, kyllä mä kokeilen, mutta ei ole aina. Minä paljon, mä menin juhlassa, siksi mä paljon, mutta on nukumaan ja tulee takaisin kotiin, siksi mä pois. Eli kun esimerkiksi kun menen juhliin, mä laitan piilolinssit. Kyllä, oho. Piilolinssit silmin. Joo. Mutta sulla siis sä tykkäät käyttää silmälaseja enemmän. Joo, kyllä. Kyllä, ja mä en tykkää. Joo, koska koulussa lapsena muut mun luokkakaverit kiusata. Mikä se on? Mitä tarkoittaa kiusata? Että sulla on silmälasit. kiusata koulussa. Joo, yleensä eli aikuiset on viisaita, ystävällisiä, mutta lapset ei ole vielä viisaita ja lapset nauraa ja kiusaa toisia lapsia, kyllä. Ja en mä vieläkään en tykkää silmälaseista. En vielä, mutta katsotaan sitten myöhemmin. Joo, katsotaan. Kyllä. Hyvä. Joo, tämä riittää. Kaikki ymmärtää. Saikta, Fatime, OK, Maria. Joo, ymmärrän. Mila, joo, Billi, joo, Billi vai Anne, anteeksi, etunimi. Mikä oli se sinun etunimi, Anne vai Billi? Joo, Billi. Billi, joo. Mistä sä oot kotoisin? Olen Filippiineiltä. Filippiineiltä, joo. Joo. Nyt me sinun kanssa vaikka puhutaan pieni hetki. Joo, työterveystarkastuksessa. Olen lääkäri. Kysyn sinulta, onko sun työ fyysisesti tai
psyykkisesti raskasta. Ymmärrätkö tämän, Pili? Ymmärrätkö tämän kysymyksen? Pili? Aha. Nyt minä Anteeksi, en. joo. Ei mitään. Ymmärrätkö Joo, tämän kysymyksen? ymmärrän. Joo. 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 Oletko töissä? Joo, Joo. minä olen sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja, Joo, okei. joo. Fyysisesti, psyykkisesti, onko raskasta sinun työ? Sairaanhoitajan työ. Raskasta, vaikea. Ei. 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 Okei. Joo. Esimerkiksi lähihoitajan työ. Ei sairaanhoitajan, esimerkiksi lähihoitajan työ on fyysisesti raskasta ja psyykkisesti raskasta kyllä. Joo. Miten sinä voit, Billy? Miten voit? Minä olen täällä Kyllä. Suomessa 4 kuukautta vain. Okei. Joo. Okei. Mutta puhut suomea. Puhut. Joo. Kyllä. Joo. Miten voit tämä? Oletko terve? Oletko? Englantia? Ei tarvitse. English? No. Billy? Ei. I can speak English. Joo. So this Joo. question means, miten sä voit? How do you feel? Oletko terve? Are you healthy? Joo, How do you feel? mun Joo. mielestä Kyllä. minä olen terve. Joo, joo. Mun mielestä. Tämä on tosi Joo. hyvä. Joo. Mun mielestä voin hyvin. Joo. Voin Olen hyvin. terve. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Ja sairaanhoitajan työ. Are you sure you understand this question? Are you sure, Billy? Oletko varma? Fyysisesti? Like physically and, oh my god, how to translate it? Psyykkisesti. Is it difficult? Yeah. Psykisesti, en tiedä Yes. Mitä Psychologically. Tarkoita. Oh, psychologically. Joo. Is it difficult? Sinun sairaanhoitajan työ. No? Joo. Joo, vähän. No vähän. niin. Kyllä, Joo. kyllä. Joo. Joo, vähän. Sairaanhoitajan työ. Joo, on. On se, on raskasta kyllä. Joo, raskasta. Raskasta fyysisesti, psyykkisesti. Joo, kyllä. Entä Hongkvo? Joo. Markkinointijohtaja. Onko joo. se sun työ fyysisesti, psyykkisesti raskasta? Rehellisesti mun työ fyysisesti rakastaa mulle, koska mun täytyy tehdä paljon työtä saman aikaan. Joo. Esimerkiksi mä suunnittelen projektia, Joo. esittelen mun projektia asiakkaita ja Joo. miehelleni. Kyllä. Ja mun täytyy tehdä raportteja. Joo, ehkä psyykkisesti. Ehkä Joo. psyykkisesti, koska fyysisesti, että jos tarvitaan voima, esimerkiksi sairaanhoitajan työ, lähihoitajan työ, voima tarvitaan. Fyysisesti, ei psyykkisesti, fyysisesti. Mentally. Psyykkisesti. Fyysisesti, joo, joo. Koska Ei se on... fyysisesti. Ei, physical. Fyysisesti, joo. Mm-mm. Mutta sinä et käytä mitään fyysistä voimaa töissä.
Sinä et fysiselle. Käytä. Joo. Mitä mun täytyy käyttää? Joo, kato. Fyysistä voimaa. Sinä et käytä töissä niin kuin esimerkiksi lähihoitaja. Physical, what is it? Physical strength? Physical strength. Mun työ on pystisesti rakasta mulle. Raskasta. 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 Kyllä. Raskasta mulle. Joo, koska minä kuulen rakasta. Aha. Joo. Raskasta. Kyllä. Eli ei fyysistä voimaa ei tarvita siellä, mutta psyykkisesti, joo. Kyllä. Onko? Joo. Okay. Kyllä. Joo. Ymmärrän. Okei. Kiitos. Okay. Kyllä. Kiitos. Kiitos paljon. Joo. Eli lääkäri kysyy sinulta työterveystarkastuksessa. Joo. Onko sun työ raskasta? Kyllä. Hyvä. Katsotaan sitten seuraava. Missä asennossa sä teet työtä? Kun sä teet työtä? Joo. Fatime. Joo. Joo. Oletko sinä töissä? Ei. Olen töytön. Okei. Olitko? Ei nyt. Olitko töissä? Ei. Ei. Aha. Joo. Okei. Olin kotona ja nyt olen kotona. Okei. Kyllä, joo. Kyllä. Oletko kotiäiti, Fatime? Joo. Joo, kyllä. Sulla on omat työt kotona. Joo. Joo. Sinun ammatti on kotiäiti, kyllä. Joo. Kuinka monta lasta sulla on? What is wrong now? Kaksi lasta. Kaksi lasta, kyllä. Joo. Can I come there because this my phone is not... Joo. Mila? Oh. Moi. Ei, mä puhun tuon mieleen, koska netissä ei ole hyvä. Joo, ei se haittaa, kyllä, anteeksi. Anteeksi. Ei mitään. Joo. Fatime? Joo. Kyllä. Jo. Mitä mä halusin kysyä, mä unohdin. Joo, sä opiskelet. Missä sä opiskelet? Opiskelen suomea nyt. Kyllä. Joo. Suomen kurssilla. Ja vähän opiskelen englantia. Kyllä, joo. Et se on vähän niin kuin työtä teet kuitenkin, sä opiskelet. Joo. Se on myös työtä, mutta ei saa palkkaa, ei saa rahaa tästä työstä. Kyllä, itse joudut maksamaan, joo. jos kurssi on maksullinen, kyllä. kyllä. Kuka on töissä? Kuka tän? Oletko töissä? Joo. Mm. Joo. Mä olen töissä. Kyllä. Missä tän? Mä olen opettaja yliopistossa. Kyllä. Joo. Opettaja yliopistossa. Joo. Missä asennossa sä teet työtä? Esimerkiksi minä olen nyt istuma asennossa. Minä istun tän. Puoli. Joo. Ja minä istun. Istuma asento. Entä sinä yliopistossa? Ai. Missä asennossa? Joo. Ai. Istutko sinä vai seisot? Minä seiso paljon. No niin. Eli sun täytyy seisoa. Joo, koko töissä. Ajan. Jo koko ajan. Okei. Okay. Kuinka monta tuntia sä oot työssä tavallisesti? Noin 7 tai 8 tuntia. Joo.
päivässä. Kyllä, kyllä. Joo, ja seisotko tavallisesti ihan niin kuin koko työpäivän? Voi voi. Joo. Tavallisesti mä seison. Joo, joo. Nyt on vähän vaikea. Mä teen työtä. Seisoa. Joo. Joo. Seisonta asennossa. Aina. Joo. Kyllä. Kyllä. Tavallisesti olen töissä. Töissä. Sanoitko sinä 8? 8 tuntia 8 päivässä. 8 tuntia päivässä, kyllä. Joo. Joo. Yliopistossa olet töissä opettajana. Joo. Joo, joo. Olen töissä yliopistossa tai ensin joo. opettajana. Joo. Kyllä. Mitä opetat tämän? Mä opetan filosofiaa. Filosofia, kyllä, kyllä, joo. Joo. Siksi mä puhun paljon. Joo, kyllä. Joo, eli tykkäätkö sä puhua? Kun sä opetat filosofia, tykkäätkö keskustella asioista tantaa? Joo. Joo, mä tykkään kyllä. Keskustella asioista. Joo. Joo. Erilaisesti. Joo. Opiskelija kanssa. Mun opiskelija kanssa. Joo, mun opiskelijoiden, koska ei yksi. Joo. Joo. Mun opiskelijoiden kanssa. Kyllä, kyllä. Ja mä nauran paljon. Joo, nauran paljon töissä. Joo. Se on hyvä, kyllä. Joo. Ja sinun seisonta, asenta ei haittaa. Sen takia, että sä naurat paljon, kyllä, ja tykkäät sun työstä. Tykkäätkö tätä? Joo, mä tykkään opettaa. Kyllä, mä tykkään opettaa. Joo, ymmärrän sinua. Joo, mä tykkään opettaa paljon. Joo, tykkään opettaa. Joo, tykkään paljon tykkään, joo, tai kovasti tykkään, kovasti. Joo. Myös hyvä sana. Joo, kiitos paljon. Hongkwo, sulla oli joo. Käsi ylös. Joo, sano vaan. Jos mä haluan sanoa, mun täytyy tehdä käyttää läppäriä. Esimerkiksi mä teen työtä istumassa. Istuma, joo, istuma-asennossa. Kyllä, istuma, joo. Mä teen työtä tai töitä, ihan sama. Teen työtä istuma asennossa. Asennossa. Joo, joo. Istuma asennossa. Mm? Käytä läppäriä koko ajan. Kyllä. Tai no joo, se sopii. Koska käytän läppäriä koko ajan. Tai koko mun työpäivän. Ah, joo. Koko mun työpäivän. Joo. Okei, kyllä. Joo, niin. Kiitos, Ope. Seisonta-asento ja sitten istuma-asento. Ja voi olla myös, jos olet sänkyssä, mikä? Arvatka. Jos, tai sohvalla ehkä se myös onnistuu. Makuuhuone. Levata, palipaan. No, kato, asento, joo, kato, seisonta-asento, istuma-asento, makuuhuone, huone pois, maku, a, se, mikä sana? Maku-asento, fotsia, maku, joo. Niin, makuuhuone esimerkiksi, joo, ja se on maku-asento.
Kyllä. Makuasento. Mutta makuasennossa yleensä sä oot illalla myöhään tai yöllä, kun sinä nukut. Joo, ei ehkä Joo. ei töitä. Joo, sama on ei töitä. Kyllä. Mitä, Hongvo? Joo, mä ymmärrän, mitä sä sanot. Kyllä, kyllä. Eli tämä kato. Niin kuin makuuhuone esimerkiksi. Makuuhuone. Kaksi sanaa samassa, yhdessä sanassa. Ja tässä myös maku ja asento yhdessä. Makuasento. Kyllä. Mutta ei yleensä ei tehdä töitä makuasennossa. Joskus, mutta ei harvoin ehkä. Kyllä. Onko ok tämä asento? Joo, futsia, juksia, saito. Joo, joo. Billy? Kyllä, kyllä. Onko? Joo. Billy? Joo. Is it okay, asento, like position, when you work? You sit more, Billy? Seisot. Joo, minä kävelen koko ajan, koska koko minä ajan kävelen. Joo, tarvitsee tarkistaa potilas. Joo, kyllä. Joo. Joo. Sinulla on kiireiset työpäivät, busy days, working days. Kyllä, kyllä. Okay. Eli ei makuasento, ei istuma, enemmän seisonta. Joo. Koska niin kuin sä seisot ja sun pitää kävellä, kyllä, koko ajan. Joo. Kiitos. Hyvä. Ymmärrät kyllä. Nyt näin. Jep. Vähän kurkku, anteeksi. Mulla jotakin. Juu. Sveta. Joo. Missä asennossa sä teet työtä? Minä teen töitä. Seisonta asennossa. Käveletkö myös paljon? Käveletkö? Okei. Okay. Eli sä seisot. Sun täytyy seisoa. Minun täytyy seisoa. No niin, töissä, kyllä. Kyllä. Ja nyt tässä on sulle seuraava kysymys, että onko sulla, ei tarvitse puhua totta. Joo, ei tarvitse. Fantasia. Onko sulla joku sairaus, joka vaikuttaa sun työhön? Onko lääkitystä, Sveta? Ymmärrätkö kysymyksen? Minä en, okay. En ymmärrä. Okei. Okay. Esimerkiksi, okei, okay, onko sulla joku sairaus? Mikä joo, voisi olla? Mikä sairaus voi olla? Vaikuttaa sun työhön. Vaikka astma? Esimerkiksi. Astma. Sanna, joo. Mikä? Joo, pieni hetki. Esimerkiksi allergia. Ja. No esimerkiksi kyllä, vaikka allergia. Astma ja allergia, joo. Joka vaikuttaa sun työhön, eli se voi olla, että tämä se voi olla, että tämä haittaa, joo, kun sä teet töitä. Onko sulla tämmöinen? Pari vuotta sitten minun käsi meni rikki. Murtunut? Oliko se murtunut? Joo, pari vuotta sitten mulla ja oli käsi. En voinut, anteeksi. En voinut, silloin, ei nyt, joo. Niin. Minä en voinut kirjoittaa. Luentoessa.
Oletko opettaja? Joo, joo. Joo. Ahaa, kyllä. Opetatko sä yliopistossa? Joo. Ai jaa, okei. Kirjoittaa, luento. Joo, miksi kirjoittaa? Miksi pitää kirjoittaa? Valmistautua, Sveta, vai mitä tarkoitat kirjoittaa? Kun Joo. minä kun Eli minä sun piti valmistautua, niinkö? Valmistautua ensin piti kirjoittaa ja sitten puhua opiskelijoille. Vai? Joo, Kyllä. mutta minä puhun opiskelijoita puhun ja Ja kirjoittaa. kirjoittaa Kyllä. Kyllä. Nyt mä joo, tekstiä. nyt mä ymmärrän kyllä. Okei. Okay. Niin ei en voinut kirjoittaa. Töissä. Ei tarvitse sanoa, että en voinut kirjoittaa luentoja. Ei, en voinut, en pystynyt, parempi sana, en pystynyt kirjoittamaan. Joo, koska fyysisesti sinä et pystynyt, joo, Joo. kirjoittamaan töissä. Kyllä, ja se riittää tämä. Okei. Eli se vaikutti Joo, siihen työhön, kyllä. minä yritän kirjoittaa vasemmalla käsi. Joo. Onnistuiko sulla silloin? Yritin, Onnistui. Joo. onnistui, yritin. Eli meni hyvin se vasemmalla kädellä. Yleensä, Joo. oi. Yritin käyttää vasenta kättä. Tavallisesti minä kirjoitan Kyllä. oikein käsi. Joo, oikealla kädellä, eli sä käytät joo. Oikealla kädellä. Kyllä. Mutta kun minun oikean Ja se oli käsi murtunut, joo. oli murtunut, Joo. minä käytän minun Kyllä, vasenta vasemmalla kättä. kädellä. Joo, yritin käyttää tai käytin. Billy, I tried to use your left Joo. hand, vasenta Joo. kättä. Joo, kyllä. Ja onnis, eli menikö se hyvin, Sveta? Vasen käsi, ok. Oliko kaikki niin kuin onnistu? Joo, Joo. Kyllä. opiskelijat ymmärtävät minua. Joo. Joo. Opiskelijat ymmärsivät. Joo. Mitä sä kirjoitit? Kyllä. Joo. Kiitos. Opiskelijat ymmärsi. Joo. Jos puhekieltä mä käytän. Ymmärsi tai ymmärsivät. Joo. Ja onnistuin. Onnistuin. Eli kaikki meni ihan hyvin. Joo. Kyllä, kiitos. Fotsia, haluatko puhua? Joo, sano vaan. Fotsia? Kyllä. Joo. Olen jakasin minun kokemusta. Joo. Joo, olen jakasin minun kokemusta. 3 vuotta sitten olen Kyllä. työssä Pakistanissa Joo. ja siellä minun jalka on murtunut. Joo. Siksi Kyllä. minun mikä se on bone, thigh bone, suomeksi? Lou bone. Joo, bone Bone, on se on murtunut. luu, mutta Ja mikä se on tuo tai bone, I don't know. En tiedä mikä se, joo, kun mä joo. en ole Ja lääkäri, mutta joo. joo, Luu, minun luu. on joo, luu. Minun on iso Kyllä. leikkaus Joo. ja siellä laitetaan
Escribe. En mä kyllä Joined. osaa ymmärtää. En mä sitä englantia fotsee. Ei. Mä en osaa englantia niin hyvin kuin sinä. Joo, koska mä töissä en tarvitse tavallisesti. Okei. Anteeksi. Seksi on mennä 3 kuukautta on levätä kotona. Mä ei olet ole saikolla. Sisua ja mä joo. Ei joo. Mä ei ole istua. Joo. En pystynyt seisomaan tai istumaan. Vai pystyitkö joo. sinä istumaan? Istua, joo. Ok? Ei? Istua? Ei. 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 No niin. En pystynyt seisomaan tai istumaan. Minä koko normaalisti. Joo, 3 kuukautta jatkuvasti. Kolme kuukautta jatkuvasti. Joo. Mitä? Seuraava on, mikä se on? Levata on sengyssä. Straight and maata, maata. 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 Sängyssä. Joo. Sä makasit sängyssä ja sinä olit saikulla, sairauslomalla pitkään. Joo, pitkään. 3 kuukautta. Kyllä. Saikulla. Kolme kuukautta. Kyllä. Jälkeen mä jatkuva minun työssä opettaja lukio. Oletko myös opettaja? Oletko sä opettaja, Fotse? Olitko sinä opettaja? Fotse, sulla internet. Tannissa. Se pätkii. Internet ei ole hyvä. Joo. Okay. Joo, olen opettaja. Kimi, olen opettaja. Kyllä. Kyllä. Onko sillä kuulin? Olen opettaja. Kimien opettaja lukiossa. Joo. Pakistanissa. Kyllä. Eli mun kotimaassa olen töissä opettajana yliopistossa. Joo, kyllä. Tai koulussa opetin kemiä. Joo. No niin, hyvä. Joo, ja tämä vaikuttaa. Totta kai se vaikuttaa, mutta työterveystarkastuksessa yleensä ehkä sun kädet on ihan ok ja jalat on ihan ok, mutta voi olla jokin muu sairaus. Esimerkiksi, että sinä et näe hyvin. Joo, ja sä tarvitset vaikka silmälasit ja se voi vaikuttaa sun työhön. Entä tämä? Joo, mutta nyt on ok. Kyllä. Joo. Mutta nyt on ok. Ei ole sairaus. Hyvä. Joo. Ei nyt ole sä olet terve. Lääkitystä. Joo. Mitä tarkoittaa? Kuka osaa terve. Selittää lääkitys? Opettaja ei ymmärrä. Mitä se tarkoittaa? Fatime. Kiitos, Fotse. Fatime. Joo. Joo. Lääkitys. Lääkitys. Joo. Onko lääkitys? Sun täytyy ottaa lääkeitä joka päivä. Kyllä. Joo. Lääkitys. Eli joka päivä päivittäin säännöllisesti. Joo. Tai ehkä ei joka päivä, ehkä 2 kertaa viikossa, mutta säännöllisesti. Joo. Regularly. Sä käytät lääkettä. Joo. Medicine, is it? Medicine? Joo. Kyllä. Joo, eli onko lääkitystä, Fatime? Joo. Onko sinulla lääkitystä? Mulla on allergia ja sitten mä käytän lääkitystä. Joo. Allergia, mille? Mille? Esimerkiksi maito. Sinä et. Ei. Sä. Ilma. Sitepöly? Onko? Site.
Mä voin tarkistaa, jos sinä osaat englantia. Sitepöly, Esimerkiksi allergia. hengittää. Hengittää. Weather. How it it is possible? Dry weather, dry weather. When we have dry weather, then mulla on allergia. Aha, okei. Ootapa pieni hetki. Mua kiinnostaa, että onko sana. Mä en tiedä kyllä mikä. Kun meillä ei ole sata vettä. Joo, kun on liian kuiva. Joo, kyllä. Joo, mut kuiva. Mä en tiedä. Mä en kuivassa. Tiedä. Joo, kuivassa. Mulla on allergia kuivassa. Onko sulla astma? Astma, Fatime? Ei? Ei. Ei, okay. Mutta kaksi kuukautta mulla on allergia kesällä. Sitepöly allergia. Onko se site? Joo. Sitepöly allergia. Onko tämä sinulla? En tiedä. Ei side. Odota. Oh, ei. Joo. Odotapa, ei. Se, mutta englanniksi mä kyllä en osaa. Odotapa. Pollen, yes, pollen allergy, yes. Tämä, Fatime. Joo. Onko sinulla tämä? Sitepöly allergia. Onko sinulla tämä? Pari kuukautta vuodessa kesällä. Mä en tiedä. Okay. Pollen allergi, pollen. Joo, pollen. It's yes. Pieni hetki, pollen. Yes, it is pollen. Joo, pollen. No niin, kyllä. Joo. Eli siitä. Joo, siitä. Kiitos, Hongbo. kyllä. Pollen. Kiitoksia. Yeah. Jep. No niin, eli sitten. Tänään menin lääkärin, koska mulla on allergia enemmän viime viikolla. Joo. Kesäisin. Mitä tarkoittaa kesäisin? Kesäisin. Joka. In the summer? Joka. Joka. Joka kesä. Joo, pari kuukautta. Käytän allergialääkettä. Allergialääkettä. No niin. Joo. Mutta minusta se mä luulen, että se ehkä ei vaikuta työhön. No joskus se voi olla, jos sä oot ulkona töissä, mutta jos sä käytät allergialääkettä, se kyllä auttaa. Yleensä se auttaa, ja ihminen työntekijä pystyy tekemään töitä sitten ulkona. Joo. Eli se on ihan tämmöinen ok-sairaus. Kyllä. Tärkein asia, the most important thing, tärkein asia on, että sinä ymmärrät, mitä lääkäri tai terveydenhoitaja kysyy sinulta. Työterveystarkastuksessa esimerkiksi. Jo. Onko lääkitystä? Ja sinä vasta, joo, kesällä. Yleensä kesäkuussa esimerkiksi ja heinäkuussa mulla on siitepölyallergia ja mä käytän lääkettä. Joo. Esimerkiksi. Kiitos. Kyllä. Kiitos sulle. Joo, hyvä. Joo, meidän aika on loppunut valitettavasti. Kohta mun lapsi. Lapsi tulee pieni. Se mun, kiitos, Ope. Kaksivuotias mun rakas Helmi on tulossa kotiin ja sitten äiti ei pysty tekemään enää töitä. Tai siis mä en pysty opettamaan. Joo, mutta... Kiitos paljon, Ope. Kiitos. Kiitos paljon. Nähdään. Kiitos paljon, Ope. Kiitos.
Kiitos. Mulla on ikävä sinua, Peter. Joo, sama kyllä. Mullekin on tosi mukava ikävä. keskusteli. Kiitos kyllä. Samoin. Joo. Kiitos. Moikka. Kiitos. Moi moi. Moikka, moikka. Moikka, moi. Kiitos.